Moro moro moro! Hyvää joulua kaikille! Tervetuloa takaisin! Tänään olisi vuorossa vittu Dallas-pulla arvostelu. S-Marketin Dallas-pulla olisi tänään arvostelussa. Luukki on erittäin mehevä ja maukas luukki on. Saa nähdä sitten, että miltä maistuu. En oo tosiaan ikinä ennen tämmöistä syönyt. S-Marketista on tämä. Ajattelin joululahjoja, kävin shoppailemassa S-Marketissa ja päätin samalla ostaa sitten tämmösen pienen joululahja itsellenikin. Tänään syödään hyvin. Nyt on olkaa kiitollisia siitä, että teillä on tämmöistäkin saatavilla. Välillä saa itsellekin ostaa jonkun lahjaa. Jonkun hulppeen lahja ja jonkun High Life lahja ja saa hemmotella itseä. Tänään mä teen sitä Dallas-pullan muodolla. Joo. Okei. Hyvä toi sisäosa tuolla. Vitu makeen makuinen. Joo. Ei kai mulla muuta, ihan hyvää. Moi.